Hei, minun nimeni Henri ja opiskelen konetekniikkaa 5 vuotta. Ja minun tutkinto-ohjelma tarkemmin on sitten koneautomaatiopuoli. Olen kuullut opiskelijoiden, opettajien puhuttavan semmoisesta, että tämä on semmoinen suunnittelijoiden puoli. Ja olen kyllä huomannut sitten töissä käytyä niin, että tämä on aika suunnittelijapainoista tämä opinto, joka sitten vastaa oikeastaan tähän työtäkin, mitä mä nyt teen, eli olen suunnittelijana. Ja valitsin tämän alan sen takia, koska aikoinaan en tehnyt näitä töitä, enkä liittynyt tähän asiaan millään tavalla. Mutta ystävät oli tässä koulussa ja he pyysivät, että voitko tulla käymään ja tunnilla pyörähtää ennen kuin lähdetään esimerkiksi kaupungille. Ja kävin ja ihastuin siihen hommaan, mitä he tekivät silloin sillä tunnilla. Ja siitä lähtien sitten hain kouluun. 2 vuotta se otti ja sitten pääsin kouluun, että sille tielle jäi. Ja eri paikoissa, joissa on sitten päässyt harjoittelemaan tämän opiskelun myötä. Kiitos luokkalaisille, että on pyytänyt mut hakemaan sinne paikkaan, missä hekin oli, eli SSAP:lla olin huolto- ja kunnossapito asentajana. Siellä tehtiin ihan asennustöitä, jakarit kääsää, käät rasvassa ja öljyä vaihdeltiin ja muuta hauskaa. Niin sitä tehtiin ja 2 vuotta siellä. Sitten oli tarkoitus mennä mestariksi sille samalle kunnossapitoporukalle, missä mä olin töissä, mutta löysin Oulusta toisen harjoittelupaikan lähempänä, joten valitsin sen. Ja sitten oli kemian teollisuuden kunnossapitotyösuunnittelija tavallaan harjoittelijana. Ja sieltä sitten aukeni mulle paikka ja valitsin sen ja sen takia tässä on mennyt pikkusen kauemmin tässä opiskelussa. Olen oppinut hirveästi teollisuutta, että teollisuus toimii joka paikassa periaatteessa samalla tavalla. Omat käytännöt tietenkin joka paikassa omanlaisia, mutta turvallisuus on aina se ykkösjuttu joka paikassa ja teollisuusympäristön omat standardit ja määräykset sitten ohjaa sitä työn tekemistä pitkälti, että sitä on nyt kahdesta eristä paikkaa nähnyt ihan omiin silmin ja niin se on ja toinen tulee erillä tavalla vastaan kuin toinen tietyissä asioissa, mutta lopun viimeinen pyrkii samaan tavoitteeseen. Eli turvallisen ajatteluun ja työtä tehdään turvallisesti. Ja kyllä, en lähde sitä enempää sitten selittää. Yllättäviä asioita on tullut vastaan työssä, että miten kaikki asiat täytyy kaivaa internetistä tai sitten meidän tapauksessa monesti myös semmoista vanhasta arkistosta. Ja sitten myöskin se, että miten tietokanta voi olla huonosti pidetty yllä, kun sitä tekee moni ihminen itsenäisesti niin kuin itsellä hovittaa, jolloin se lopputulos on aika sekaava, kun kaikki tekevät erillä tavalla ja samaan paikkaan. Ja se on sitten sitä tiedon etsintää ja sen oikean tiedon tunnistamista useimmiten. Se on todella työlästä. Ajankohtaista alalla on raha, inflaatio iskenyt, kaikki on kallista, kellä on rahaa tehdä mitään. Ja se vaikuttaa useimmiten toimijoihin ja tilaajiin ja negatiivisella tavalla. Hankaloittaa asioita todella paljon. Asioiden hinnat on esimerkiksi tuplaantunut nyt muutamassa vuodessa, joka sitten taas on sieltä toisesta päästä pois, että tehdään vähemmän asioita, mutta näillä mennään. Minun mielipide siitä asiasta, että päivä kerrallaan ei voi tietää, että mitä huominen tuo tullessa. Haluaisin valmistumisen jälkeen päästä insinööritöihin, ehkä jotain muuta, mitä tällä hetkellä teen. Se on pääasia mielessä tällä hetkellä. Mulla on ihan hyvä työpaikka, ei siinä mitään, mutta välillä tuntuu, että voisi kyllä tehdä jotakin ihan muuta. Ehkä joskus jotakin yksinkertaisempaa ja vaikka pakettiauto. Mutta ei vielä osaa sanoa semmoisen tarkemmin. Viestintätaidot tärkeitä minun alalla on asiallinen kommunikointi. Asiat perustuu faktaan, mistä kerrotaan ja
sulla on myös sitten näyttää sitä faktaa, että näyttöä vastaan sitten yleensä asioita tapahtuu ja ne menee eteenpäin. Ja mikäli sikäli aiot ilmaista omia ajatuksia, niin ilmaisen ne sillä tavalla, että se kuulijakin ymmärtää, että tämä ei perustu mihinkään faktaan. Tämä on minun oma ajatustani. Että älä nyt välttämättä kerro tätä kaikille niin kuin se olisi kirjoitettu. Että kannattaa keskustellessa aina miettiä, että se vastapäinen henkilö, kenelle sinä puhut, niin se ymmärtää se asia, ja jos ei se ymmärrä sitä asiaa, niin kerro se yksinkertaisemmin. Et ei voi olettaa, että toinen tietää, mistä sinä puhut, joten puhu heille niin kuin he eivät tietäisi. Se on hyvä esimerkki. Tässä oli, menee pitkäksi. Minä lopetan tämän nyt. Kiitos.